Lumonin NPS on yli 80 pistettä. Mikä tää tämmönen NPS oikein on ja mitä se tarkoittaa ja miten sitä oikein mitataan? Mäpä kerron sulle. No, tää NPS-mittari toimii siten, että kysytään asiakkaalta, kuinka todennäköisesti he suosittelisivat kyseistä tuotetta, yritystä tai palvelua asteikolla 0–10. Tähän kyselyyn vastanneet jaetaan 3 eri luokkaa. Ne, jotka on vastannut 9–10 on suosittelijoita, 7–8 vastanneet ovat passiivisia ja sitten 0–6 vastanneet ovat arvostelijoita. Elikkä tämä NPS lasketaan vähentämällä arvostelijoiden prosenttimäärä suosittelijoiden prosenttimäärästä. Mersulla tämä pistemäärä on 41, Finnairilla tämä on 39, Applella 61 ja meillä 21,8. Meillä tämä kysely laitetaan 7 vuorokautta asennuksen jälkeen sekä myös vuoden jälkeen. Ja nyt uudistuksena tämän kyselyn saa 24 tunnin jälkeen meidän tarjouksen saaneet. Eli siellä voi olla vastaajia, jotka ei päädy meidän asiakkaaksi ollenkaan. Kerro vielä kommentteihin, että onko toi 81 pinnan sun mielestä kova juttu ja arvaappa samalla, että mikä voisi olla meidän ENPS, sen pistemäärä ja käydään sitten jossakin vaiheessa videolla läpi, että mikä se on ja katsotaan, että arvasko kukaan oikein.